Niin, Matti Korkeakoski Nurmijärveltä, olet aluevaltuuston jäsen ja myös sitten tärkeässä tehtävässä Keusaten tarkastuslautakunnan puheenjohtaja. Mutta kerro hieman ensin ikään kuin siviilityötaustastasi, että mistä näkökulmasta kansalaisia edustat aluevaltuustossa? Kiitos. Siviilityö oikeastaan liittyy enemmän myyntiin ja markkinointiin. Ja tietenkin sitten tämmöiseen niin kuin yrittämiseen ja yrityksen johtamiseen. Et sieltä kautta tulee niin kuin tämä strategia ja budjetointi itselle niin kuin hyvinkin vahvasti. Ja oikeastaan miksi aikanaan sitten innostuin tästä aluevaltuustotyöstä tai ylipäätään asettumaan ehdolle, niin oikeastaan tulee ihan omakohtaisen sydänkohtauksen kautta, että se sai sillä lailla arvostuksen tätä julkista terveydenhuoltoa kohtaan, että innostuin ja halusin olla näkemässä ja myöskin vaikuttamassa siitä tulevaisuudessa. Joo, se on selvä motivoiva taustatekijä sille, että miksi tämä kannattaa pyrkiä vaikuttamaan. Olet puhunut paljon tästä niin kuin asukkaiden ja ihmisten omasta vastuusta myös terveydenhoitoa. Kerro vähän siitä, ja että mikä se Keusoten roolin tässä pitäisi olla. Joo, tämä on sellainen aihe, mikä ihan omakohtaisesti voi sanoa, kun me tehdään kuitenkin asukkaina, asiakkaina valintoja ihan arjessa, niin kuin voi sanoa, että päivittäin sen oman terveyden ja hyvinvoinnin eteen. Ja yksistään niin kuin omakohtaisesti voi puhua niin kuin tämmöisistä tupakoinnista ja päihteistä ja ylipäätään niistä ruokavalioon liittyvistä niin kuin valinnoista, mitä me päivittäin joudutaan tekemään ja tehdään. Ja se ei oikeastaan, sitä ei koskaan korosteta tavallaan liikaa, että se on kuitenkin sen kokonaishyvinvoinnin kannalta niin liikunnan merkitys lisäksi vielä tähän, ja yksistään niiden valintojen äärellä, jos me tehtäisiin hyviä valintoja päivästä toiseen ja saataisiin ne rutiineiksi, niin se Keusoten rooli voisi ehkä olla tulevaisuudessa pikkasen pienempi. Joo, nämä ihmisten omat valinnat ja elämäntavat, ruokailu, niistä aiheutuvat myös sitten terveysvaikutukset. Ne on vähän niin kuin tabu tässä terveyskeskustelussa, että meillä on kuitenkin periaate se, että kaikki hoidetaan ja yhteiskunta kustantaa, että mikä siinä olisi se niin kuin oikea lähestymistapa keskustella näistä aiheista. Että kyllähän se on selvää, että esimerkiksi ylipaino-ongelmat, osa niistä kytkeytyy diabeteksen saamiseen liian aikaisin ja kaikkea muuta, että jotenkin näistä pitäisi puhua avoimesti ilman, että ketään niin kuin syyllistetään suoraan. Kyllä. Siinä oikeastaan niin kuin Kuntaliitto on tehnyt ihan hyvää työtä ja sitä on selvitettykin, että 92% pitää omia vaikutusmahdollisuuksia niin kuin korkeana tai erittäin korkeana siihen kokonaishyvinvointiin. Ja ihan niin kuin totesit, niin tämä aihe on sinällään tabu. Ja sitä pitäisi uskaltaa siitä huolimatta, vaikka se on tällainen niin kuin hankala aihe, niin sitä pitäisi uskaltaa niin kuin rohkeammin vaan meidän tuoda esille ja pitää jopa pinnalla. Joo, kyllä. Joo, koska osa näistä, voi sanoa suoraan sanoa itse aiheutetuista ongelmista, niin se ikään kuin niiden ongelmien kasvutrendi yhteiskunnassa on niin nopea, että tuntuu, että kaikki terveydenhoidon tulevat voimavarat menevät näihin ja siitä huolimatta terveydenhoidollisesti viime kädessä pitää hoitaa, mitä siinä vaiheessa on hoidettavissa. Tämä on se pulma. Tähän samaan aiheeseen liittyy sitten kysymys siitä, että nämä ei ole vain niin kuin Keusoten vastuulla, vaan monet näistä niin kuin muuhun hyvinvointiin liittyvistä aiheista on asioita, joita tehdään kunnissa, kansalaisjärjestöissä ja tietysti perheissä ja yksityiselämässä itsessään. Kyllä. Ja perheiden roolihan, sehän lähtee ihan sieltä, niin kuin, kun me saadaan semmoista niin kuin hyvää, tervettä, liikkuvaa niin kuin kulttuuria synnytettyä ja pidettyä yllä. Nyt varsinkin tällä hetkellä niin kuin perheissä, kun on tätä someaika niin vahva, niin se on yksi semmoinen niin kuin huoli, jonka eteen kyllä meidän pitäisi pystyä niin kuin Keusotenakin tekemään oikeita liikkuja niin, että me kannustetaan ja myöskin annetaan sitä tukea siihen vaiheeseen, että niin rohkaistaan liikkumaan ja annetaan ehkä jopa työkaluja
sit niin kuin sen liikkumisen toteuttamiseksi. Joo. Mutta olet tarkastuslautakunnan puheenjohtaja ja se on vähän niin kuin tilintarkastajan hommaa, mutta sillä erolla, että teidän tehtävä on myös arvioida sitä, että onko Keusote niin kuin organisoitu tarkoituksenmukaisella ja järkevällä viisalla tavalla, ja siinä on työkenttää aika paljon, koska se on selvä, että kun iso alue pantiin yhteen ja yhteensovitetaan aikana itsenäisesti toimivia terveyskeskusten ja sitten sairaanhoitopiirin sairaaloiden toiminta, niin siinä monet kulttuurit pitää yhteensovittaa, että mitä tässä tarkastuslautakunnan työssä nyt on niin kuin pääroolissa ollut viime aikoina? No tietenkin nythän me tehdään vasta ensimmäistä varsinaista toiminnan käynnistymisen vuoden niin kuin tarkastustoimintaa ja arviointikertomusta siitä nyt kun on kirjoitettu, niin oikeastaan semmoinen tähän niin kuin budjetointiin liittyen ja sitten myöskin näihin niin kuin toiminnallisiin tavoitteisiin, niin kyllä siellä valtuuston ehkä kannattaakin minun mielestäni niin ottaa siihen selkeämpi rooli, että meillä on hyvin hajanaiset tavoitteet, valtuuston asettamat ja vielä jopa aika epämääräiset tavoitteet. Et se voi olla niin kuin viranhaltijoillekin aika haastava keissi niin kuin mitata sitä omaa onnistumistaan, kun niitä tavoitteita on niin valtavasti ja niin monessa paikkaa ja on sitten alitavoitteita ja niin edelleen. Että semmoinen niin kuin selkeys ehkä siihen niin kuin varsinaiseen niin kuin, toimintaan liittyvät tavoitteet, että niitä olisi riittävän vähän ja ne olisi riittävän selkeästi ja mitattavat. Minulle on tullut niin kuin se tulkita kuitenkin aluevaltuutettujen selkeän enemmistön tahdosta, että lähipalveluita korostetaan, mutta jakaa koko organisaatio tämän tavoitteen? No siihen oikeastaan voi vastata suoraan, että koko organisaatio ei jaa sitä. Että niin kun, kyllä siellä niin kun hyvin vahvasti se näkyy, että halutaan, mutta tietenkin tämä budjetointi tuo sitä haastetta siinä. Niin kun, ja kun se tulee annettuna se budjetti, niin se asettaa selkeästi sitä rajoitetta. Yksi varmasti jakava kysymys on tämä Kiljavan sairaala, kuntoutussairaalan tulevaisuus. Suojeltu rakennus, näiden peruskuntien omistama kiinteistö, joka joka tapauksessa täytyy säilyttää. Nyt on sisällä vahvoja paineita, että se kuntoutussairaalan toiminta pitäisikin siirtää muualle ja rakentaa uudet tilat. Jotenkin tuntuu vähän pähkähullulta, mutta tällekin jotkut löytää perusteluja. Miten itse koet tämän? No mun mielestä se on nimenomaan ihan pähkähullu ajatus. Että meillä on olemassa kuntien omistaman yhtiön kautta niin kuin omistama kiinteistö, jota on hyvin pidetty yllä. Ja vielä kun tiedetään, että tällä kyseisellä yhtiöllä on kyky tulevina vuosina siihen investoida, jolloin Keusoten ei tarvitse investoida, niin kyllä se tuntuu niin kuin vieraalta, että vaikka tiedetään, että ollaan kaksi eri organisaatiota, kunnat ja hyvinvointialue, mutta kuitenkin puhutaan samoista ihmisistä, samoista veroeuroista, niin että niitä lähdettäisiin niin kuin, melkein voisi sanoa, että niin kuin summan mutikassa vaan kattoon sitä korttia, että rakennettaisiin uusi. Ja sitten meillä on kuitenkin veronmaksajina maksettavana se nykyinenkin rakennus, niin siitä ei vaan päästä irti kuitenkaan. Kyllä se tuntuu hullulta. Joo. Sitten Keusoten hallinnon järjestämiseen. Yleensä hallinnossa pitäisi olla mahdollisimman selkeät toimivallat ja tiedetään, kuka tekee mitäkin. Hieman kiinnittää huomiota se, että meillä on niin päätoiminen hallituksen puheenjohtaja. Ja että jotenkin sen palkatun organisaation pitäisi tietysti toimia operatiivisesti. Hallituksen pitäisi pysyä niin kuin hallituksen roolissa ja miten niin kuin tarkastuslautakunnan näkökulmasta tällainen organisaatiomalli, niin on se ihan kohdallaan? Se hämmästyttää. Ja oikeastaan siihen samaan kokonaisuuteen voisi kytkeä myöskin tämän meidän niin kuin hallintosäännön, missä me on määritelty se, että meidän lautakuntamalli, millä tavalla se toimii. Niin semmoisia niin kuin kysymysmerkkejä, mitkä nyt pikkuhiljaa itsellekin, kun aika tuoreena poliitikkona tässä koettaa niin kuin päästä sisälle ja kyytiin, niin se hämmästyttää, että kuinka suurta valtaa on keskitetty aluehallitukselle. Ja sitten kun on koko aikainen aluehallituksen puheenjohtaja, niin tämä operatiivisen ja sitten hallitustyön ero, niin se nimenomaan
se pitäisi pitää niin kuin mahdollisimman kaukana toisistaan. Joo, selkeänä, ne ei joo, mene kyllä. sekaisin Joo. missään kohtaa. Että se oikeastaan kiteytettynä niin se on hämmästyttävää. Joo. Sitten tähän budjetointipuoleen, niin sanois nyt oma käsityksesi siitä, että onko mitään mahdollisuutta, että 2 vuodessa vanhat alijäämät saadaan katettua? Minun henkilökohtainen arvio on, että ei ole mitään mahdollisuutta. Et käytännössä se aikaikkuna tähän niin kuin 26 vuoteen, niin se on niin lyhyt. Ja kuitenkin valtio käyttää itse 8 vuotta. Niin tämä niin kuin on sellainen seikka, joka ei puhuta pelkästään keusotesta, mutta keusotenkin ongelma on se, että ne meidän tavoitteelliset, mitä me ollaan niin kuin esitetty, että me säästetään. Niin mä en henkilökohtaisesti itse usko siihen, että ne säästötavoitteet, mitä meille aluevaltuutetuille on ilmoitettu, että ne tulisi toteutua sellaisenaan. Että se on valitettavaa, että sen joutuu niin kuin omasta näkövinkkelistä sanomaan ääneen, mutta se on mun mielestä semmoinen niin kuin seikka, että siihen pitäisi varautua jo nyt. Joo, on se jotenkin hullu, että valtiolla kestää 8 vuotta ja valtiolla on kuitenkin verotuksen päätökset ja lainsäädäntömahdollisuudet. Alueilla ei ole mitään näistä ja vaaditaan, että 2 vuodessa pitää homma hoitaa ja se lakihan aikanaan säädettiin ennen tätä Venäjän sotaa, joka aiheutti kovan inflaation, kustannusten nousun ja oikeastaan kaikki laskelmat meni metsään sen takia ja silti pidetään kiinni siitä aikataulusta 26 vuodesta, mutta tämä on asia, joka pitäisi valtakunnallisella tasolla hoitaa, mutta tärkeintä on kyllä varmaan se, että alueelta tulee niin kuin selvä viesti siitä, että pitää olla niin kuin jalat maassa ja realismi siitä, että mikä on toteutettavissa ja mikä ei. On kuitenkin kyse ihmisten terveyden hoitamisesta. Joo. Mikä sun visio Keski-Uudenmaan hyvinvointialueen lähitulevaisuudesta on, että mihin pitäisi erityisesti panostaa? Minun mielestä keskeinen seikka on se, että me pystytään tuottamaan se peruspalvelu mahdollisimman lähellä. Ja vaikka kuin meille muuta väitetään, niin mä en usko sen keskittämisen voimaan ja varsinkaan taloudelliseen voimaan. Että Excelissä ja paperilla, se on ihan niin kuin yksityiselläkin puolella, niin se Excelissä kyllä saadaan näyttää siltä, että se on järkevää ja säästetään hallinnon kuluissa ja pystytään säästämään toimitiloissa. Mutta kun ne ihmiset on kuitenkin se, joka tuottaa sen palvelun ja sitä kautta sen tehokkuuden, jos se on syntyäkseen. Ja tämähän on monesti, kun pitää puhua rahasta, niin se monesti perustellaan nimenomaan Excelillä, mutta sitten unohdetaan se käytäntö. Ja olipa sitten yksityinen tai julkinen, niin kyllä kuitenkin se tuottavuus pitää pystyä osoittamaan, oli ne seinät sitten niin kuin leveät tai kapeat. Aivan. Joo. Tämähän on varmaan hyvä lopettaa. Hyvä tähän laskelmaan olisi ottaa myös se, että myös asiakkaiden, potilaiden käyttämä aika, sekin on kansantaloudelle kustannus, että mitä kauempana on. Ja varsinkin jos käy niin, että hoitoon pääsy myöhentyy, niin ei harvoin se odottamisella mikään tauti paranee. Juuri näin. Kiitos Matti ja Korkiakoski ja työ jatkuu. Kiitos.